Joo, tähän täytyy nyt nostaa ensin pukkien varaa, joo, ja siirsi vähän taaksepäinkin tuota äsken. Täytyy laittaa kumiväliä, kun toi on eri korkeudella. Kukkutas tuonne oveen kiinni. Menikö se nyt eri korkeudelle? Toi on korkeammalla kuin tuo. On se. Pistetään se. Onko nyt sama? Ei. Taas pykälä vielä. Nyt. Niin. Tuossa olisi. Sitten joo, alas. Mä nostin tämän silloin kyllä koko jalanhoidon samalla kertaa. Niinhän mä sen teinkin juu. Näin äkkiä ne asiat unohtuu. Ei mun tarvitse ottaakaan tuolta tuo. Tuo, mikä mä eilen laitoin kiinni, niin se ei irti. Joo.
niin sitten voi ottaa ton turhaamme tätä pois otenkään tästä, niin se voi sitten koko kelkan viedä tuommoisenaan pois. Joo. Saankohan mä sen tuolta? Sen tostakin ottaa pois. Se onkin 14 sitten. Otetaan nuo sitten. Paitsi että tämähän ei taas mennyt tänne. Tää on niin tyhmä juttu, että niitä taisi olla yleensä sitten kuitenkin. Lailla taipuu tuo. Saan olla joku koroke tuohonkin. Mutta joo. Täytyyhän siihen nyt laittaa koroke ja sitten hakee. Kun eipäs tarvitsekaan. Ei tarvitsekaan. Kun nostetaan tuo takaisin.
Pitäisi kaikki olla niinku... Mutta kun nostaa pois. Oi. Varovainen näiden kanssa aina saa olla, että ettei telo itteensä. Sitten se lasketaan alas. Niin. Painaa vähän alaspäin toi. Koukun toinen päin. No. Vieläkö se painaa? Lukku meni päälle. Miksi se tuu alaspäin sieltä? No jakso tonne vieläkin noin voimakkaasti. Joo. Toi on jo tullut alas. Onnekin se on. Ai niin, kun se tuli tuota vinossa, kun täällähän on tapit täällä. Hankas noin tappeihin sitten. Aha, taas jäi johonkin kiinni. No nyt se on taas jossainkin. Huh.
Joo, nyt se on renkaiden varassa. Jos siinä. Mahtuukohan sinne tulen tuolta välistä? No eihän se mahukku. Olisi pitänyt renkaat ottaa pois. Mä laitoin ne renkaat vasta paikalleen, kun muuten oli kaikki kiinni. Mutta jos mä otan ton, niin on ennen renkaattu sieltä siltikään. Tää on tää nyt. Mikä täytyy ottaa nyt sitten toi renkaatten siirti. Mutkikasta. Se on sitten käytössä se 19, tuossa on se. Mä uskon, että tosta mahtuu. Voi olla, että olisi mahtunutkin. No, ne on nyt irti jo. Selvästikin alkaa olemaan päivä täys. Noin.
joku johto tuolla. Oottei se siinä. No niin, sitten. Sitä täytyy viedä tuota, avata ovi ja kiikuttaa se ulos. Sitten kerätä kaikki samaan nippuun jatkoa ajatellen, minkähän mä nyt sitten se avaajan. Tuossa pitäisi olla. Se sitten rojahtaa sieltä alas. Noin. Nyt tullaan jo rumpujen varassa. Sitten tää noikin. Tuosta ulos. Huomenna sitten paikalle. Joo, miltä se nyt sitten? Taas näyttikään, kun taas tämä pois tästä kokonaan toistaiseksi. Täytyy varmaan tämä laatikko nostinkin ottaa pois täältä. Olisi pitänyt viedä se jo aikaisemmin, mutta no katsotaan. Mä nyt vähän ajattelin, että jos tätä ainakin tämän takapään tästä käsittelisi. Joo, niiltä osin kuin toi, eli ihan tähän tuohon saakka, että en mä koko autoa kerkeä ruveta. Hän täytyisi nuo helmat ottaa pois. No täältä täytyy nyt toi kuitenkin toi lokasuoja ottaa pois. Se on toi. Mut joo. Ja toi syytä ottaa irti. Sitten nämä pakoputken lämpösuojat. Ne on melkein irtikin. Ne on se kahdella pultilla sille vielä hyvin, mutta lähteekö veijän? Kaksi on kummaltakin puolen jo syöpynyt läpi. Ehkä on siinä vähän niin kuin vielä tekemistä.
Minä toikin pois. Joo. Mä ajattelin, että mä olisin tässä viikonlopun aikana tämän saanut valmiiksi ulos, mutta ei se taida onnistua. Mutta kyllä mä saan tämän puolustuksen tehtyä ja suojattua ainakin, mutta milloin mä sitten ton korjatun apurungon saan paikalleen, niin se meneekin varmaan ensi viikkoa sitten. Joo. Tässä viitti enempää. Kyllähän tää täällä siis täytyisi toi helma ottaa irti ja en mä nyt oikein. Kun toi nyt on irti, niin tehdään tuo nyt ainakin. No siinäkin on jo ihan tarpeeksi hommaa. Mun täytyy toi. Saadaan ehkä vähän alemmaksi, en tiedä, mutta suojaamiset ja kaikki sitten tässä edessä vielä, ennen kuin voi mitään tehdä, niin jatketaan huomenna. Olisi se nyt aika tyhmää laittaa tuo paikalleen, kun tuo on viimeisen päälle nyt suojattu, niin sitten pohja jättää niin kuin tekemättä. Nyt semmoista.